Meillä on hautajaiset tuossa lumikissan takana. Kaivetaan siihen yhdessä kaikki kuoppa, otetaan kaulasta toisiamme kiinni. Sanotaan kauniita asioita, lauletaan Kaija K. viimeinen lento. Ja sitten vähän itketään. Mutta sen jälkeen lähdetään pitää hauskaa. Mutta voin mä sen vielä kerran teille kaikille ottaa. Onko täällä turkulaisia? On, täällä jotain turkulaisia. Ja huomenta Helenius. No niin. Ootteko te yleensä sitten mukana siihen välistyykkiin? No niin, ja siitä lähtee. Mä vihaan koko Turkua. Mä vihaan Turku-hallia. Mä vihaan Aurajokea. Mä vihaan turkulaisia. Mä vihaan Saku Koivua. Mä vihaan Mikko Koivua. Mä vihaan Jukka Koivua. Mä vihaan kaikkia Koivuja. Mä vihaan Kipru Sofia. Mä vihaan Seppo Sutelaa. Mä vihaan Mattia Teppoa. Kaikkia turkulaisia. Kun luonto meille Turun loi, niin kaikki vastaan kapinoi. Ei Turusta mitään saa. Et pyyhtä pois Suomen kartalta. Mä laulan silloin Irlantaa. Lirrallarra lirralli. Lirlandarland Irlandaa. Irlandarland Irlandi. Kiitos ja kaikki, hei! Vinkkarin jälkeen lumikissan taakse haalarimiehen hautajaisiin. Kiitos. Katkerana jyppimielinen on herännyt Vanainen vähän musta, mutta näin. Yhden asian minä olen oppinut tämän kevään aikana, se on se, että missään nimessä ei pidä jääkiekosta alkaa afterski aikana puhumaan, nimittäin se vaan pahoittaa porukan mielen. En minä tietenkään mitään ole oppinut, joten tunnustetaanpa Maria! Kärpät! Kärpät!